Seppo on vuo, Seppo on hi, Seppo on vuo, hi, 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 hi. Seppo on vuo, Seppo on hi, Seppo on vuo. Ja mikä ihan perusvuohi, Seppo vuohi, nimittäin sometähdeksi iittiläläiseltä tilalta ponnistanut Seppo Pukki. Onko greatest of all? Murtaa vanhentunutta vuohikuvaa ja riemastuttaa seuraajia, jos jonkinlaisilla tempauksilla. Ja otsikko kuuluu siis näin, että Seppo vuohi kakkaa katolta koirien päälle ja opettaa kilinsä pahoille tavoille. Ja juuri sen takia some rakastaa sitä. Anarkisti Seppo. Joo. Hänelle ei yhteiskunta ja systeemi vittuilla. Eipä tiennyt Suomen vuohi Seppo, minkälaista sometähteyteen sen tie vielä veisi, kun se avasi ensimmäistä kertaa pienet kilinsilmänsä keväällä 22. Mutta vain muutama kuukautta myöhemmin Sepon kasvattaja totesi, että aitauksestaan pois hyppivää joka paikkaan karkkaavan kilipukin paikka olisi varmaan hieman vapaamman kasvatuksen parissa, ja sellaisen se löysikin Home Ranch-tilalta, jossa sitten pehtori Joni Aaltonen piti sitä, siitä sitten hyvää huolta ja kertoo, että meillä eläimet saa olla juuri sellaisia kuin ovat. Ja Seppokin saa toteuttaa itseään ja persoonaansa ja keppostelevaa luonnettaan Seppo on todellakin saanut tilalla toteuttaa. Ja aivan kuten moni somestrategi neuvoo, omana itsenään oleminen on ollutkin avain menestykseen. Sepon kohdalla taikasana on Aaltosen mukaan perseily. Meillä on sama terapeutti. Kyllä. Sepon kanssa. Kyllä. Meillä on Sepon kanssa samat Jari Sarasvuon luennot ollut. Erityisesti Home Ranch-tilan Facebook-sivuilla supersuositun Sepo hölmöilyt naurattaa ja viihdyttää ihmisiä. Ja ihmiset haluaa koko ajan lisää videoita Sepon elämästä. Ja vikkelä vuohi ehti joka paikka eikä materiaalista pulaa. Seppo on katolla, saunassa, hihnassa, kävelylenkillä, nautojen aitauksessa, keittiön pöydällä, missä tahansa. Ja ilmeisesti jostain sieltä kakkailee myös sitten koirien päälle. Koska miksei? Koska miksipä ei. Seppo saa olla juuri sellainen kuin on. No, toi on kyllä sitten tyhmää. Mä oon sen takia, että Seppo on niinku suloinen vuohi tai pukki. Niin jos me käännetään niin ihmiselämään, että olisi joku ihminen, joka sanoo, niin että hän on vähän sellainen luonnonlapsi ja hänen metodinsa elämässä on niin perseily. Lisäksi hän paskoo muiden ihmisten päälle auton katolta. Niin kukaan ei olisi silleen, niin kuin, että no miksikäpä ei, koska Seppo nyt vaan on sellainen. On sellainen. Niin kyllä tosiaan jotenkin että ei sen tarvitsisi ehkä kakkailla koirien päälle. Joo, mä tässä jutussa ei kerrota tästä itse kakka-episodolasta sen enempää. Mikä on meidän ohjelmalle takaisku, koska... Se oli ainoa syy, miksi mä tämän uutisen valitsin. Me selataan ainoastaan uutisia, missä lukee heti otsikkotasolla, että tässä on paskaa tiedossa. Kerran vuohipukki, eli Seppo hörppäsi kunnon kulauksen talomaali. Mitä sä juot? Talomaalia. Vitu mullu. Mitä sä juot? Fairia. Mitä hullu? Tikkurilla. Joo. Suolisto selvisi yllättävän vähillä vaurioilla. Pari päivää oli vatsa ruikulilla nyt sitten. Varmaan vähän valkoinen. Tämän hörpyn jälkeen. Pikkasen varmaan seinät valkoisena. Se posti tuli maaliruisku yhtäkkiä. Seppo nyt kerran maalia join, niin hoidetaanpa samassa tuo ulkorakennuksen maalaus. Tämä tuli hieno muraali tuohon navetan kylkeen. Joo, huhujen mukaan se Vantaan kääriän muraali, sehän maalattiin Sepolla puolittain siellä. Tämä on aika tämmöinen niin kuin kaikki syövä. Miksi me tehtiin Seposta maalinnus? En mä tiedä. Tämä on aika semmoinen kaikki ruokainen kaveri, tämä Seppo Vuohi. No ai ihan jumala, että se vetää maalia. Joo, sen lisäksi hän panee suuhunsa kaiken mahdollisen vetoketjuista puutarhaletkuihin. Olipa outo tauopaikka siinä. Toistaiseksi hampaat ja suolistot kestäneet kuitenkin maistelua ihan hyvin. Mutta vetoketjut, puutarhaletkut... Mun mielestä se liittyy enemmän johonkin tämmöiseen
kumimaskimeininkiä. Niin, mä oon siis, eikä noin niin erikoisia. Mä oon joskus ollut semmoisessa puutarhaletku tastingissä, että se on tosiaan niinku... Eikö sä sano, että nämä maisteluita on ollut enemmän? Joo, kyllä. Joo, vetoketjutastingissä en ole ollut, mutta kuulemma on sekin ihan jees. Mutta on ne puutarhaletkujen niinku pieni maistelu, niin sehän... Sepon paras ystävä on... hyvä. Espanjassa järjestetään. Sepon paras ystävä on Minipossu Lipponen. Ja sitten hänen rouvansa Lyylipossu, jotka sitten auttaa mielellään Seppoa ruokavarkauksissa, että sitten kun pitää saada jotain muuta kuin omaa ruokaa, niin he on sitten jeesinä. Joo. Tämä jotenkin tuntuu siltä, että toi Seppo on täys silleen, tavallaan täys auktoriteetti. Että häntä ei jotenkin, ihan kuin sitä ei saataisi niinku... Kuriin. Niin. Joo, kyllä. Kun totuus on kuitenkin se, että kyllä sen eläimen saa kuriin. Että silleen, että voi ei, Seppo joi maalia. Voi ei, Seppo söi puutarhaletku. Voi ei, Seppo varasti ruokaa. Niin sit silleen, että joo, tässä on Sepolle 9-millinen tuohon ottaan silleen niin kuin, että... Vieläkö? Vieläkö maistuu, painaa se siihen ottaan, että vieläkö maistuu se saatana puutarhaletku? Mää. Niinpä, sitähän minäkin. Kyllä se sitten lakkaa, mutta se on niinku mahtavaa, kun vähän vapaampi kasvatus, voi ei, me ei voida Sepolle tehdä. Ei, kyllä te voitte tehdä Sepolle. Älkää antako se esimerkiksi kakata koireen päälle. No esimerkki, se olisi mun mielestä sellainen, että hellyttävä niinku hahmo selkeästi on somessa, että älä kakkaa koirien päälle. No se on ihan hyvä. Lähdetään ihan liikkeelle kyllä, siitä. Kyllä. Niin kuin, ne koirat ei ole tehnyt mitään ansaitakseen sitä, että sun fuohi. Paskoa. Sun päälle. Mutta ehkä tässä on niinku yhtäläisyydet. Jos mä mietin, että mä rakastan salaliittoteorioita, niin ehkä tää on silleen, niinku, jos mietitään, että vuohi on siis goat. Goat, kyllä. Ja goathan on sitten niinku, greatest of all time. Kyllä, ja kuka oli vastaava erittäin henkilökohtaisesti asioista suuttuva goat? No, Michael Jordan. Joo. Hänhän sanoi aina silleen, että hänellä ei tarvinnut sanoa, kun joku käytävässä sanoi, että moi. Ja sit se on silleen, että... Ja mä otin sen henkilökohtaisesti. Joo. Niin ehkä Sepolla on niinku sama juttu. Että hän on ehkä vähän, hän on pelikenttien paras pukki, mutta hänellä on pikkasen egoistisia ongelmia. Joo. Kakkailee koirien päälle ja ynnä muuta. Varastaa ruokaa. Kyllä, kaikkea outoa. Mm. Harmi, että tässä nyt ei enempää tota sitten avaa tässä Ylen jutussa, mutta... Joku sanoi hyvin, että uskottavampi rikollisjengi on toi Seppo ja Lipponen kuin Dennis Patrullan, mikä on kyllä totta. Seppo ja Lipponen. No ei, en haluaisi kohdata pimeällä kadulla. Pahamainen rikoskaksikko Seppo ja Lipponen on saatu kiinni. Keskusrikospoliisi kertoi tänään iltapäivällä tavoittaneensa vihdoin pitkään jopa Interpolin etsintä kuulutetun kaksikon. Kaverukset löytyivät... Malagasta syömässä puutarhaletkua ja vetoketjuja keskellä kirkasta päivää. Joku laittoi myös hyvää ehdotuksia. Seppo huomiseen lähetykseen konfettitykiksi. Kyllä. Syötetään sille pukille pikkasen konfettia ja sen jälkeen niin justimuksen naamalle tosta ja muuta kuin sorkista kiinni ja pff. Meillä tähän loppuu. Joo. No, mutta tämmönen uutinen. Hyvä uutinen oli. Ilmeisesti illan 6:30 ohjelmassa sitten lisää Seppo Vuohesta. Tämä on jonkun heidän toimittajan tekemä juttu. Siis missä on? Puoli seiskassa. Niin. Okei. Okay. Siellä saattaa olla sitten enemmän tätä koirien päälle gaggaamista. Siellähän on yksi vuohi lähetyksessä. Keklu. Kyllä. Nikolle terkkuja. Ja muillekin. Hän on välillä... Musta tuntuu, että hän rentoutuu vuosi vuodelta enemmän. Mä odotan sitä kertaa, kun Mikko alkaa olla siinä sohvalla näin. Nostaa toisen jalan näin. No mites hei? Mites? Mites Sä uuden kirjan olit kirjoittanut. Tänne tietysti niin kuin antiikin roomatyylinen. Joo. Mä sanoin, että sitten ollaan siellä. Mä itse asiassa mua pyydettiin Rälin yläasteelle pari viikon päästä puhumaan. Että mitä helvettiä sä oot tehnyt täällä joka ilta tähän mennessä. Joo.
Että täällä on nyt vanhemmat on kerätty kuuntelemaan sun selitystä. Joo. Ja mä oon menossa sinne, koska uskon, että pystyn keplottelemaan itseni tilanteesta ulos. Joo. Ei, mua pyydettiin eräälle yläasteelle tässä pari viikon päästä kertomaan omasta urapolustani ja siitä, että miten olen tähän päätynyt. Ja ajattelin siellä kyllä sitten nostaa myös tämän, että jos teet tämä koulu maistu teille, niin lähtekää menee. Seiskaluokkalaisille. Joo. Kyllä se siinä vaiheessa huomaa, että onko kiinnostaako koulu vai ei. Jos se ei kiinnosta, niin ei muuta kuin vaan murariksi johonkin Etelä-Eurooppaan ja mä oon elämässäni tehnyt paljon vastuuttomia asioita, mutta jotenkin sen, että mä kehotan jotain ihmistä lopettamaan yläasteen kesken. Se huomaa siinä ensimmäisen puolen vuoden aikana jo, että tykkääkö tästä koulusta vai se ei. Se menisi varmaan siis munkin niinku pahasieluisuudessani, niin se menisi varmaan top kolmoseen helposti. Sillä, että mitä, kun mä odotan kuitenkin, että silloin kun mä helvettiin joskus ikinä päädyn, niin mä odotan, että semmoinen lista käydään niin kuin läpi. Ja mä voin luvata, että mä en pidetä hengitystä, että se on niin kuin ensimmäisten asioiden joukossa, vaan se on säästetty. Se on säästetty sinne top kolmoseen, kun siellä lähtee respan työntekijä alkaa luettelemaan meikäläisen rikkomuksia. Niin. Ja täällä siellä 2 on tosiaan siis tää sun tyyli ja tapa kehottaa siis nuoria ihmisiä lopettamaan yläaste kesken. Joo, kyllä. Hoitakaa se nyt sentäs. Ei, sen jälkeen on mulla ihan se sama, mitä kukaan tekee, mutta jos se ette yläasteelta nyt sentään kuitenkin pois, niin. Pääsette veiksi. Toki ei, nykyään. Ei, mutta mennä. Mä en ole pitkään aikaan käynyt puhumassa missään. Joo. Missään koulussa tai missään. Joo, ja nyt sä saattaa joku kuunnellakin. Viimeisen kerran, kun sä oot ollut yläasteella, tiedätkö tuolla noin, niin suohan heitelty jollain väriliiduilla se ja muilla, totta. Kun sä olit vähän kuviksen sijaisena. Se on niin. Ihan totta, joo. Se on ihan jees, että nyt voi joku jopa kuunnellakin. Mm. Mutta mä huomasin itse sen, mä kävin siis siitäkin on kyllä jo aikaa muutama vuosi. Kävin vanhalla yläasteellani puhumassa ja ihan hyvä Miten sä puhuit? Ihan hyvä se. Ja mistä sä pyydettiin puhumaan? En mä voi kertoa sulle. Miks et voi? No kato, kun se on vähän niinku it's my fucking business. Mitä? No kun nyt kertoa, että mistä sua pyydettiin puhumaan. Kerron jotakin. Mä kerroin elämästäni. Joo? Mm. Hanki oma elämä, kerrot siitä sitten. No mä siis, joo. Mutta mitä, pyydettiinkö sua puhumaan niinku jostain kouluajoista vai mistä? Ei, en mä voinut kouluajoista puhua. Mähän on siellä, mitä mä olisin kertonut siellä. Sillä niin. Joo, mä olin ihan perseestä täällä. Ei. Mä puhuin paljon töistä ja unelmista ja erityisesti sitä, että niitä ei kannata jahdata. Mä oon 10 vuotta tässä jahdannut ja ei vieläkään. Ja mä kirjoitin isona sinne, että heitin sinne piirtoheitin kalvolle ja he laittoivat isolla, että pettymys. On. Eikö mielihyvä on pettymyksen alku. Joo. Siitä lähdin kertomaan sitten. Ei, kyllä mä puhun lähinnä, taisin puhua duuneista ja oliko sulla joku PowerPoint-kalvo sulkeiset? Joo, mulla oli sellainen PowerPoint. Oliko? Se oli, ja sitten wow. Pari videoa ja kaikennäköistä muuta. Tässä mä oon mallorin. Tässä mä oon 17-vuotiaana. No, käytiin Bulgariassa kavereiden kanssa. Tässä mä oon isän 60-vuotiaana Fuerteventurassa ja näin, mutta siis kuitenkin, niin kävin siellä, niin mä kyllä huomasin sen, että se oli siis oikeasti tämmöinen ihan pyydetty ja tilattu juttu, ja totta kai olin valmistautunut siihen ja näin, niin musta tuntuu, että ehkä niinku opettajia kiinnosti enemmän. Joo, ja siis he vähän sanoi silleen, että kyllä tämä oli semmoinen, että 9-luokkalaisia, jotka siellä paikalla oli, niin he oli silleen selkeästi vähän keskittyneitä, mutta silleen, että onhan se munkin mielestä aika kornia puhua 7-luokkalaisille silleen oikeasti, että hei, on olemassa sellaisia 1-tason unelmia, 2-tason, niin kuin tällä. Se on rupeaa niin selittää. Sille, sille, mä mitä tiedä, on ruokana tänään? Vittu, mä söin räkää viime välitunnilla tuossa äsken. Niin se pitää ollakin. Voit sä hakea meille tupakkaa. Niin, mutta siis sille, hei, pääseekö sun siiveillä ruokavälitunnilla pois koulualueelta? Tämän tyyppisiä. Sille, voitte kysyä lopuksi. Kyllä. Mitä toi tatuointi tarkoittaa? Tämän tyyppisiä niinku.
Joo, miten sä näet mun alaselkään? Ei, mutta siis mut oikeesti, niin siis sillehän se pitää ollakin. Että takia mä nyt varoitan sua, että tiedät sä yhtään, onko siellä kaikki kuuntelemassa on, vai? Koko yläaste. No, koita keksiä joku sellainen välimalli. Ja kannattaa huomioida oikeasti, että se 3 vuotta esimerkiksi vaikka sen 7- ja 9-luokkaan. Tämä on aivan hirveä. Se on ihan hirveä. No, mä tein sen virheen, että mä en tajunnut sitä. Ja mä vedin sen ja se meni ihan hyvin. Kaikki jakso aika lailla kuunnella. Niin kuin mä sanoin, niin 9-luokkalaisista opettajat olivat sillä, että tämä pitäisi niin kuin lukiolaisille. Tämä pitäisi ehdottomasti. Tämä olisi niin kuin esittää. Täydellinen. Ja sitten mä sanoin, että perkele. Kun mä näen kaikki tietysti tässä iässä, niin mä olin ihan silleen, että niin, mä näen kaikki. Porukkaa. No samaa porukkaa, 7 ja lukio 3-luokkalainen ja 7-luokkalainen, niin samaa porukkaa. Mutta totuushan se ei ole pelkästään sen 3 vuoden välissä, niin heilahtaa niin paljon asioita tuonne hatun puolelle, että sun pitää silleen niin kuin ehkä olla näin. Jotenkin mä ajattelin, että sun pitää olla ehkä jotenkin näin, että se, kun se 7-luokkalainen voi olla, että niitä ehkä vähän sinne helpompi joku juttu kiinnostaa. Joo. Ja sitten taas 9-luokkalaisia voi kiinnostaa joku oikea asia. Ja sitä voi just kertoa silleen, että ja reittejä vaikka tämmöisessä niin omaa unelmaa on monenlaisia, että mullakin on ollut. Se tämäkin on TikTokissa. Niin, mullakin on erilaisia, että mä oon käynyt monta eri koulua, lähinnä sen takia, koska mä niin paskaa, että täytyy käydä niin monta koulua, että pääsi tähän pisteeseen. Mutta on käynyt, mutta ei kannata niin luovuttaa missään nimessä. Ja sitten käynyt siinä 7-luokkalaisiin päässä, pippeli, kikkeli, pimppi. Ja sitten niin taas toiseen. Sillä niin kuin, että kannattaa jotenkin näin niin ehkä jaotella sitä. Joo, okei, toi oli hyvä vinkki. Mutta tämä ei ollut no joke. Joo, ei, toi oli hyvä vinkki. Oliko sulla oli joku PowerPoint? Mm. Oliko se itse tehnyt? Olin. Et saa lainaksi. Ei, kun mä sanoisin, että ei mulla ole mitään. Sä avaat sen ja siellä köpikallion poltettiin. No anna nyt lainaa. Mä muokkaan sitä vähän. Paskat mitä muokkaa. Ja samalla vaan sinne lähtee. Ensimmäinen tulee. No tässä nyt on väärät nimet, mutta viimeiset 7 vuotta tästä historiasta, niin aika lailla samanlaista. Joo, se lukee koulut ja kaikki. On syntynyt Porissa. Ensimmäinen vinkki. Tehkää kaikki aina itse. Joo. Oi saakeli. Ei mä sano, että ei mulla ole PowerPointtia. No mutta en mäkään silti sano, että se mullakaan ollut ehkä... Ei sitä nyt olla semmoinen. Mulla oli varmaan ehkä just 2 asiaa per joku juttu. Ja mä naksautin niitä siinä 1.5 tunnin aikana, niin just sen 2 kertaa. No okei. Okay, 3. slaidilla oli sitten ehkä jotain refeä, että mitä oon tehnyt, niin sitten siellä oli niinku videoja. Koska mä tiesin, että siihen ne jaksaa keskittyä ne, sitten, kun video. Sä näytät jonkun sketsivideon, minkä ollaan tehty. Ehkä mä näytän Areenasta jotakin sitten. No näytän jotain semmoista, kato. Joo. Joku semmoinen Niin se olisi ihan jees. Mutta mun mielestä se, että niin kuin ainakin itse, niin eihän ihminen pysty kauheasti keskittyä, jos siellä on jotain. Niin. Se näyttää kivemmalta ja ammattimaisemmalta, kun sinne laittaa jotain kuvia. Se on ihan totta. Laittaa itse sitä sanoa joku eri kuva. Just semmoinen, niin kuin, eikä pohjusta niitä mitenkään. Niin, että siinä on vain joku random kuva. Koska se on siellä satana hauskaa, että siinä vietäisi siis stokkikuvia. Tiedätkö, mitkä liittyy siihen aiheeseen, mitä sä puhut. Mutta sitten kuitenkin tekisit aina sen eleen, että sä oot siellä. Ja se on esimerkiksi yksi tapa edetä vaikka radiojuontajaksi. Sitten siihen vaihtuu kukkanen sinne. Ja sitten koulun jälkeen, niin mähän sitten tosiaan työharjoittelun kautta mä päädyin tänne ja sitten puhut siitä työmaailmasta hetkeä. Ja työmaailmassa erityisesti, niin sielläkin tärkeintä, niin kannattaa heti alusta asti koittaa kerätä sellaisia ihmisiä ympärille, joilla on samanlainen fiilis kuin sulla ja nimenomaan se hyviä tyyppejä, koska siitä se kaikki lähtee. Kettu. Joku katsoi, jotenkin nämä liittyy tähän. Mä en vaan keksin, jotenkin nämä saatana liittyy. Sitten se tunnin jälkeen, että miten se liittyy se kettu siihen, kun se selitti sitä. Ei mitään, ne oli vaan Windowsin näytönsäästäjästä, mä otin vaan. Nopeasti jotain. Oi saakeli. Joo, no mutta mä voin parin viikon päästä kertoa sitten, miten meni.
No, kyllä ja ihan. Olinko Viki vai Köpi? Mm. Kumpi olin? Niin. Se on ihan, loppujen lopuksi. Se on ihan hyvä, mutta kiva, että meidät juttelee. Joo, kiva, että pyysivät. Pyydän munkin puolesta anteeksi. Joo. Meet sinne. Joku myös sanoi, että sun välivuosi kuva sopisi tosiaan siihen PowerPointiin. Se on ihan totta. Susta on semmoinen yksi Ville välivuodella kuva, mikä on tuotu esiin naurumaratoneilla ja ties missä meidän spesiaalilähetyksissä ja jaettu monesti internettiin, että se on varmaan jossain siellä Uumenissa vielä, mutta se on kyllä sen näköinen, että välivuosi ei tehnyt sulle hyvää. Se ei tehnyt mulle hyvää. Se ei tehnyt kyllä sulle hyvää. Mä voin sen kyllä sanoa ihan suoraan. Se teki mulle pahaa. Sä olit aika väsyneen näköinen. Se teki mulle pahaa. Laita se sinne, niin etkä puhu mitään. Laita sen sinne. Tuijottakaa tätä kuvaa. 30 minuuttia, mä tuun sen jälkeen. Sit saa sitten tää kysymyksiä. Niin sit kun tuut takas, niin 100 kättä ysäätä. Miten sä oot vielä elossa? Niin. Tämmöstä tää on. Hyvää syntymäpäivää sinulle rakkaan, hyvää syntymäpäivää. Toivotan hyvää syntymäpäivää sinulle rakkaan, hyvää syntymäpäivää vaan. Viki, Köpi ja Kulli Osku. Juu. Mun on, mun ihan pakko tähän äkkiä. Sun vähän Tero on tippunut tuolta, tuolta päältä. Mä ihan pikkusen sua. Osku on siis meidän yksi vuotis lähetyksen kunniaksi pukeutunut munaksi. Joo. Tää tuli vähän nopealla varoitusajalla tää. Sä et muuta löytynyt. Synttärit ja mä ajattelin, että jotain lahjaa nyt varmaan täytyy pakko. Se on pakko, hyvä. Niin mä ajattelin, että mä oon sitten Kulli. Se on. Ajattelin, että jotain lahjaa pitää ja pukeuduit. Niin. Se on oudoin ja tyhmin lahja, mitä mä tiedän. No, mutta monestihan sanotaan, että mä olen se lahja. Niin, mutta se on aina ihmisiä, niin. Joilla ei ole lahjaa. Niin, no. Se oli vähän niin kuin meidän jalkapalloryhmään, niin edellisessä pelissä Ville Erikkilä sanoi, että hei, annetaanpa Makolle, eli yhdellä meidän pelaajista, jolla oli syntymäpäivä samana päivänä. Annetaan Makolle syntymäpäivän lahjaksi voitto. Joo. Mä sanoin, että toi kuulostaa just ihmisiltä, jolla ei ole syntymäpäivän lahjaa Makolle. Ei ollut. Ja annetaan se tällainen. Eikä edes annettu voittoa. Mä olen pukeutunut teitä varten, on myös Osku melkoisen kyseenalainen syntymäpäivän lahja. No, tää oli jotain piti nopeasti keksiä. Tuo on vähän tuommoinen ikämiehen kikkeli, koska tuo ei kovin terhakalta näytä. Ei, on kyllä aika semmoinen saunanlauteiden tuoksunen ja hajunen ja näköinenkin on kyllä. Pissa valuu palleja pitkin tuossa niin. Kikkelissä kyllä. Jep. Onko Viki vähän niin kuin peiliin katsoa? No aika lailla joo, kun itseä suihkun jälkeen kyhläilisi peilistä, niin tuommoinen parrakas silmälasipäinen kaveri sieltä vilkuttelee. Ei, kyllä. Se pissavalu usein jostain syystä suihkun jälkeen peiliin katsoessa. Juuri näin. Mutta hei, hyvä keskiviikko, ja mistä tänään toden totta siis eilen keksimämme päivä. Niin, tai eilen meille selvisi. Niin, me tiedytte ennen eilistä, että tänään on siis meidän syntymäpäivä. Viki ja Köpi show on 1 vuotta vanha. Tasa vuosi sitten ensimmäinen show. Viki ja Köpi showta, ja sen jälkeen onko tämä nyt sitten 110. lähetys, tämä kyseinen lähetys. Ja oli täällä joku valmistautunut ilmeisesti. Mm. Täällä on tämmöisiä happy birthday viirejä ja sitten meille tämmöiset hassut hatut ja kaikkea muuta. Niin, ilmapalloja ja kaikkea tällaista. Et kyllä vähän synttärifiilis tulee, hei. No, vähän tekemällä tehty on. Tai no siis ylitetty. Siihen nähden, että me kuitenkin vielä show'n 1-vuotispäivä. Niin jotenkin se, että tänne on tänne ilmapalloja ja viirejä saatu kattoa. Ja meillä on hassut hatut. Ja Osku on kikkeli. Joo. Niin tää on nyt se, mihin pystyttiin. Tää on nyt se, mihin pudua vielä tässä kohtaa mikä vuotta riitti. Tietyllä tavalla ihan loistavaa meidän ohjelman syntymäpäivän kannalta, että tämän verran tää ohjelma on just kehittynyt vuodessa. Eli ei yhtään. Ei yhtään. Joo, ei edes oikein kokoisia ilmapalloja saatu, että jotain vesi-ilmapalloja puoleltu, mutta... Mä oon näihin ihan... Älä heiluttele niitä mun lähettäville. Ai niin, sä pelkäät palloja. Mä en tykkää. Tai ilmapalloja. Tykkää ilmapalloista. Mutta hei, kiitos tänne. Tulee onnitteluviestejä WhatsAppiin, että onnea teille, onnea. Voi, kiitos. Best show ikinä. Kiitos teille, jotka olette tässä vuoden jo ollut mukana. Niin, eihän tää pyörisi ilman teitä tää show. Ei missään nimessä, hei. Kyllä tuolta... äärimmäisen hienoa, että olette te tässä mukana. Tässä ei paljon synttäreitä juhlittaisi, jos ei olisi kuuntelijoita, mutta teitähän on. Ja tätä ohjelmaa voit siis kuunnella ihan koska ikinä
halajatkaan, ja senpä takia taas todisteena meillä on tullut tänään aika paljon VMT-viestejä, eli viestejä menneisyydestä tulevaisuuteen, jossa on huudeltu muun muassa kusisten paitojen perään, koska mehän luvattiin, että yksi synttärijuttu voidaan tehdä, ja se on ehdottomasti se, että T-paita Lollapalooza! Joo, tänään jaetaan uusia kusisia Viki ja Köpi Show T-paitoja, mutta otetaan ne tuossa jossain välissä ennen kello 2 sitten, kun kello 2 jälkeen saapuu vieraita sitten, hekään tuskin tietävät, että tulevat tämmöiseen hurrum hei synttäri lähetykseen vieraaksi. Niinpä. Mutta justimukseen Juho ja Sami saapuu vieraaksi. Ja mä tuossa vilkasinkin muutaman jakson tästä heidän uudesta Kuuma peruna. Oli hauskoja. Kakkoskauden jaksoista. Mä pääsin puoleen väliin suurin piirtein. Piti vähän pihistellä ja säästellä. Siinä oli hauskoja juttuja, vielä kyllä. Tälläkin illalla. On ne vaan fiksuja poikia. On ne. Ja, se on ne. Ja siinä on se, siinä on heissä niinku, ei se on samaa varmasti niinku toivon vakaasti, että he saa ihan samanlaista palautetta osakseen, että no ihan jaha, varmasti. Että täällä on tämmöistä perse- ja pillukakkajuttua on täällä näin. Joo, nyt. Joo. Ja sitten vasta vuosia myöhemmin osaat, oli ne neroja. Me ei vaan tajuttu tätä silloin, sitä oli ne neroja. Silloin, kyllä. Mutta siellä oli kyllä oli hienoja kääntöjä taas tehty ja mun mielestä niinku erityisen hyviä aihevalintoja oli. Heti jo ykkösjaksossa oli se selkeästi oli hieno. Teemoitettu se oli hieno tällainen hauska. Miesten seksiväline tabu, että naisille on seksivälineitä niin paljon ja miehet ei oikein kehtaa sitten puhua näistä omistaan jutuista niin häpeällisesti. Niin, kannattaa käydä niin, katsoa kyllä jossain vaiheessa. Suosittelen kyllä. Täällä joku Peter Nord huutelee meille jotain ohjeita tänne studioon. Siis mitä tarkoittaa, että sä voi lähettää semmoista viestiä, että jotain saa tehdä pian. Mitä? Eikö sä voi laittaa semmoista viestiä, missä lukee Peter Nord, että et tehkää asia nyt? Tänne tuli siis tämmönen viesti tänne, että siellä on taikanaru, josta saa vetää pian. Okei. Okay. Suun. Suun. Okei, okay, täällä on tehnyt joku yllätys. Missä täällä on joku naru? Mä rakastan yllätyksiä. Niin mäkin. Paitsi en sellaisia, missä joku tulee kulman takaa ja sanoo, että saatana rahat tänne! Joo, se on ikävämpi yllätys. Mut missä näet sä täällä jonkun naru jossain? En mä näe mitään, mä näen vaan tän saroksen paita. Joo, se tuskin on. Missä on taikanaru? Onks se toi? Mikä? Onks toi joku naru? Mikä tulee kello vierestä? Vai onks toi joku? Toi on joku naru, ei toi oo ollut ennen tossa. Ei ookaan. Toi on joku naru. Nyt mua alko pelottaa. No, mutta ei se voi mitään älytöntä olla, koska tuon seinän takana ei ole muuta kuin toinen seinä. Niin tavallaan, että jos sieltä jotain narua vetää, niin ei täällä nyt varmaan mitään aivan absurdi tulee lavasteet alas. Asioita voi tapahtua. En mä usko ainakaan. Mä alan taas pelkää sydämespuolesta. Jerttarin puolesta, josta on joku no, iso yllätys, niin mähän mä kuolen tähän tuolle. Mä käyn vetämässä tosta narusta sitten, kun lupa tulee. Okei. Sovitaan näin, että heti kun lupa heltiä, niin minä käyn nykäisemässä taikanarusta. Mutta saanko sanoa yhden jutun tähän väliin? Totta kai. Sitä vartenhan me täällä ollaan. Me ohjelmassahan siis käydään ihan hemmetisti aina läpi kaikkia heippalappujakin, mitä ihmiset on saanut, ja puhutaan kaikista taloyhtiöelämästä ja niin poispäin. Niin mulla on nyt ihan pakko siis jakaa tämmönen, mä olin huomannut, oli laittu sellainen semipassiivis-aggressiivinen kiinteistöhuollon toimesta semmoinen lappu, heippalappu tauluun. Ja sitten siis teidän taloyhtiön tauluun. Joo, ja siinä luki näin, että asukas, jos ulko-ovesi narisee, joo, niin ilmoita siitä meille, ääni häiritsee naapureita. Aha. Ja sitten mä aloin miettiä heti, että nariseeksi mun ovia, kun kokeilin sitä tällainen, niin siinä ainakaan nyt tuossa narissu, mutta se tietysti kun on vanha talo, niin ne on siis puisia se ovia, joo, niin nehän elää siis vuoden aikojen mukaan. Joo. Vähän sen mukaan, että mistä tulee, onko kostea ilma vai kylmä ilma vai kuuma ilma. Joo. Mut mä aloin ensimmäisenä miettiä, että on joku ihminen, jota se häiritsee. Kyllä. Se ääni. Ja hän on ilmoittanut isännöitsijälle tai huoltoyhtiölle. Niin. Kuinka monta kertaa se ovi sit aukeaa sen päivän aikana? Ja kun siis eihän semmoinen narina, mietitään kun ovi aukeaa. Se on näin, 5 sekuntia. Sit, joo. Ovi on kiinni. Ja jos ei sieltä nyt heti tuu seuraavaan
3 tuntiin vaikka kukaan ulos. Tai niin sisään, se, niin. Niin ei se kauhean montaa narinaa tee päivässä. No ei, ei tee, mutta ehkä tässäkin on sama, mistä eilen joku laittoi viestiä, että naapurin puolikuolleet ihmiset valittaa koiran haukkumisesta, kun koira on kuollut jo vuosi sitten. Niin ehkä tässä on joku samantyyppinen juttu. Jos tietähän kuulee omiaan. Niin, tai sitten jotenkin. Tai sitten se ite narisee. Joo, okei. Okay. No? Täällä Peter Nord laittaa nyt viestiä, että narun päässä on jotain. Okei, saanko sinne nyt mennä? Mä menen nyt vetäseen. Me vetäseen nyt. No niin, mä vedän nyt tosta narusta. Taikanarusta. Okei. Narun päässä on jotain. Ja se on ilmeisesti tämä naru, koska ei ole tullut viestiä, että se ei olisi ollut tämä naru. No niin. Tämä on siis... Tämä on naru. Taikanaru. Taikanaru. Tämä on ihan tämmöistä niinku synttäreiltä tuttua ongintaa. Mitä hirveän painavaa täällä ei kyllä ole. Okei. Okay. Tämä tulee aika, aha. Siis tämä tuntuu, että ei täällä ole mitään päässä. Okei. Okay. Koska tämä siis vaan, tämä vaan. Moi, joten jännittää häsikana. Onko toi joskus sun hengitys, joku tuolla kuuluu? Mikä tämä? Aha, täällä on joku pussukka. Okei, ota se pussukka sieltä. No niin, täällä on pussukka. Tää on pussukka. Tää on tämmönen yleensä kassi. Okei. Okei. Tästä huomaa, että tää on keksitty nyt alle 24 tunnissa tää juttu. Joo, niin joo, siis se että näyttää... Tähän ei ole varauduttu ei ennen ole, eilistä. Ei ole, tää on siis... Mä en tiedä, onko vielä jonkun kengän narua käytetty tuohon. Oho, kato. Ei pahaka. No niin, ei mitään. Jatketaan. Haluatko sä... Mitä? Haluatko sä päästä pois siitä ensin sitä viiristä, mihin tässä on? Noniin, yes, hyvä. Noniin, mulla on taikanarun päässä oleva pussukka tässä nyt kädessä. Noniin. Jossa on kortti. Noniin, tästä alkaa joku arvotusleikki. Ja kortti sanoo. Kartsulla on yllätys. Kartsulla on yllätys. Joo, eli täällä meidän... Joo. Jossakin. Sitten suluissa naurumaraton 2017. Niin. Naurumaraton 2017. Kartsu. No mihinköhän tänne sitten on laitettu? Löydätkö sitä oikeaa kartsu? Ei täällä ole semmoista. Ei, mutta se kato, pitää avata. Ai jaa. Ei kai semmoista sentään pidä tehdä. Pitää. Ei pidä. Pitää. Uskon mua. Naurumaraton. Täällä on kaksi näitä. No aako se nyt vaikka molemmat? Okei. Okay. Osaanko me avata sitä? Ei tää avata. Tää ei ole se oikea paikka. Make close. Miksei tää ole? Ei se ollut oikea paikka. Sulle tää kartvalli. Sulje vai? Joo. Ja sit, no, sit avaa se uudelle. Tää on myös niinku ihan, tää on tosi tyhmä. Joo, mä tehtävä tiedän. Niinku sen takia, koska no niin, kato, sieltä nappaa päälle. Kumpikaan osaisi käyttää tuossa näitä laitteita. Näitä on nyt joku 3. No onko se nyt kaikki sitten? Ai muu tekee pahaa, kun joutuu tonne avaamaan ylimääräisiä. No ne voi varmaan sitten laittaa kiinni. No niin. Okei. Okay. Ei tuolla. Okei. Okay, täällä. No sit, täällä on jotain. Ja täällä on joku yllätys. Missä? Mikä näistä? Onko se toi? Onko se toi? Ei. Nauru yllä. Nauru ei, yllä. Se ei, se voi olla se. Ei. Onko tää nyt oikee? Katoinko sä noin kaksi muutakin? No, katoin. Näissä ei oo mitään. Ei joo. No on ihan empty. No empty. Kartsulla on yllätys. Ja tässä ei lue muuta. No ei, joku, mutta me varmaan pitäisi itse keksiä, että mikä se täällä on. Mitä siellä on? En mä näitä kaikkea rupea käymään läpi saatana. No ei, ja siis täällä on jotain PPP-hommia. Niin on. Nää on jotain PPP-juttuja, mitä täällä on. Ei. Nyt en tiedä, voi olla, että... Tarvii lisää vihjeitä. Nyt tarvii lisää vihjeitä. Katsotaan, täällä on... Ei, täällä, sä... Näytä. Ei, täällä oo. Se oli auki sinä äsken. Niin oli, mutta mä sulin sen kerran jo. Okei, no se on hyvä.
Kun mä luulin, että se oli vahingossa siinä auki, niin mä laitoin sen kiinni. Se on kadonnut. Se on kadonnut. That's my fault. That's my. Se on täysin mun syytä. Anteeksi. Eli se, mä olin hyvin pahoillani. Eli se oli, täällä oli valmiina sellainen. Joo. Eli sun pitää hakea jostain databasesta se uudelleen. No okei. Okay. Noniin. No pistä biisi soimaan, haetaan se sinne uudelleen. Ville, jumalauta. Mä laitoin sen kiinni, mä myönnän. Eli se oli tässä valmiina. Se oli valmiina siinä, mutta sitten mä katsoin, että miksi vittu täällä on tämmönen auki ja laitoin sen kiinni. Onpa kiinni. Olipa kiva nyt. Hei, anteeksi. Oli valmiiksi avattu se tähän näin pöydälle. Onko tämä vähän sama, kun mä järjestin vaimolleni aikoinaan 30-vuotis synttäriyllätyksiä ja laitoin semmoisen happy birthday-tekstiin meidän ikkunan eteen. Ja hän tuli taksilla kämpille ja vaikka oli verhot kiinni, siitähän näkyy, että happy birthday. Se varjohan näkyy sinne pihalle sitten, että siinä luki happy birthday. Yllätytkö? Niin mä kauheasti. Mä tuossa vedin röökin tuossa pihalle ja lueskelin, että no toihan on meidän kämpä tuossa. Tuossa lukee edespäin. Happy birthday. Joo. No, sorry, hei. Tää lähti hyvin. Jee, yllätys. Yllätys. Ja moni vielä ihmettelee silleen, että miksi mulla on jotenkin niinku kauhean hinku pois tästä ohjelmasta. Tällaista vitun puuhastelua. No niin, laita joku biisi soimaan, niin laita. Yksi on tommosessa valahtaneessa vanhassa, se on siis täynnä ilmaa toi oskupuku. Niin se pitäisi olla. Ja se on tosiaan kun reikiintyneessä ja teipatussa jossain kulliasussa täällä. Yksi satana heittelee tuot sermin takaa jotain yleäksi pusseja, mitkä on siis niinku ilmaistuotteita, no niin, mitä jaetaan festareilla. Ja sieltä löytyy kortti, jossa on ainoa vihje. Ja senkin sä oot poistanut täältä tietokoneelta. No niin. Sulla on joku kummitytön synttärit nyt viikonloppuna. On. Niin sä eilen manasit, meillä oli siis täällä ihan todella paskat 1V-synttärit, oli tuhnua yllätystä. Ja sit mä sanottiin, että nyt vihdoin viimein Villen tähän asti, kun varmasti siis huonoimmat lahjat, mitä hän on antanut kummitytölle, niin huonommat on nyt nähty ja ne nähtiin eilen siis täällä Viki ja Köpi Showssa. Ja monta vuotta ollaan siis parjattu sitä, että Ville on kerran antanut kummitytölleen lahjaksi säästöpossun. Kyllä. Ja sitten juomapullon. No mutta se oli mitä hän halusi. Joo. Tosin minkäännäköisten todisteiden valossa hän ei koskaan halunnut säästöpossua itselleen. Joo, siis sehän tuli täyteen rahaa ja hän myöhemmin sitten sai ostettua jotain. Eikä itse asiassa juomapulloa. Mutta tämä on nyt toinen. Mutta oletko sä nyt miettinyt? Tämä on toinen kummityttö. No joo, mutta eli hänelle vielä joku surkeen. Samaa paskaa eri paketissa, silleen se menee. En ole miettinyt, mä en ole vielä hänen isälleen laittanut viestiä, että mitä hän tarvii. Hän on kyllä just aloittanut. Älä sille isälle nyt mitään ostaa. No kun en mä nyt hänelle ole ostamassakaan, mutta siis no joo, yleensä mä aina kysyin sitten, kysyin vanhemmilta, että no mitä tarvii ja mikä olisi mieluista ja näin edespäin. Että kummityttö on just aloittanut koulun, voi olla, että jotain koulumaailmaan liittyvää, joku tukiopetus. Esimerkiksi maalataulukko. Elämyslahjana. Jotain tämän tyyppistä. Kynää, terotinta, viivotinta, penaalia, reppua. En minä tiedä mitään ikinä. Niin, mitä ne koululaiset tarvii? Kuplattomia, hyvin kontaktoituja, kirjoja. Kontaktimuovia, rulla. Niin, mutta voisiko se olla? Sillä rullalla ei tee vielä mitään, mutta silleen, että ne on siististi kontaktoitu sille muovilla ne kirjat, niin se on lahja itsessään. No, mä veikkaan. Kaikki vanhemmat kokee siitä aina hirveätä painetta. Mä ymmärrän. Sitä kontaktoinnista. Niin, mutta silleen, niin kuin, mitä väliä sillä on? Jos se nyt on jotenkin, en mä ikinä katsonut mun kirjoja silleen, että onpas tämä muuten äiti nyt rumasti tämän kontaktoinnut tämän, jos siellä muutama ilmakupla oli. Eihän mä edes tiennyt alun perin, että minkä takia heitä pitää kontaktoida, mutta se on vaan niin kuin, suojellakseen sitä kirjaa. Miksi mä muistan lukeneeni joskus joku uutisen, että kontaktointia ei enää harrasteta? Voi olla. Ainoa kontaktointi, mitä lopulta itse harrastettiin, oli kodin ja koulun välinen kontaktointi, jossa aika useasti oli sillä, että teidän poika on taas jälleen kerran täällä jälkiistunnossa, että haluatteko tähän kommentoida jotain. Joo. Isäni sanoi, että älkää soitella, kun mulle tänne töihin. Se on teidän homma kasvattaa se poika. Voi olla, että mä oon jonkun unen nähnyt, koska en mä mitään uutista löydä, että niitä ei enää sitten kontaktimuovilla päällystettäisi. Voihan siinä olla joku semmoinen syy, että sitten sitä kontaktimuovia ei, että se jotenkin. Hei, kuinka vanha hän siis on? Just aloitti koulu, eli 7-vuotias. Kyllä. Okei, no osta vape. Mikä? Vape? Niin. Osta vape. Vape. Niin. Ja.
Okei, okay, just oli uutisissa, jos että... Jos se on sen ikäisten trendilelu, niin why not? Just oli uutisissa, että poliisi takavarikoi 10-vuotiaalta vapea ja joku Ylen porukka oli vienyt ne johonkin laboratorioon ja näin ne poispäin. Niin mä katsoin, että joo, tämä on ihan hyvä laite. Mulla on sama, siis mulla on samanikäinen kummityttö, hän on niinku, menee seuraavaksi tokalle. Joo. Ja mä nyt olin silleen, että mä tiedän ainakin jouluna, että meikä ainakin ottaa pienen hits from the bong ja ostaa. Ja en osta mitään perkeleen vapea, kun mä sanoin, että katoppa tätä. Onko tällaista miettinyt? Mutta siis mä kuulin itse radio-uutista samaa jutua, että Yle oli näitä tutkinut näitä vapeja, mitä oli sitten takavarikoitu lapsilta ja nuorilta. Niistä oli löytynyt hirveästi kaikkea myrkkyä ja kaikkea muuta. Niin siinä oli siinä haastateltu sitten jotain tämmöistä, mä nyt en muista minkä alan asiantuntija se oli, mutta se kertoi, että esimerkiksi netissä jossain keskustelupalstolla tai tällaisilla, niin vanhemmat saattaa kysyä muilta vanhemmilta ja ihmisiltä neuvoa, että nuori haluaisi alkaa harrastamaan vapetusta. Mm. Siis harrastamaan mitä vapetusta? Niin, siis varmaan se, mä luulisin, että se vapetus ainakin liittyy jonkin verran siihen, että jos puhutaan niinku harrastuksena, niin sitten se on sitä, niinku, että sä teet, kun sillähän voi tehdä jotain savukuvioita, jos sä oot oikein taitava, niin sä voit tehdä jotain kuvioita ja ennen muuta sillä. Mutta kyllä mä silti sanon, että jos mä olisin joskus sanonut silleen, että hei, voinko saada joululahjaksi kartsan mallun punaista, koska haluan alata harrastamaan sauhuttelua, niin sehän ei sitä kannata tehdä. Kyllä niin, mä oon ymmärtänyt, että niitä saa siis ilman nikotiinia niitä, totta kai. Vapeja, vaan miksi niitä nyt sitten kutsutaankaan. Joo. En mä tiedä, että se niinku harrastus on siinä, missä niinku vaikka ratsastus ja salibändy. No ilmeisesti. Ja mikä nyt nykyään sitten kaikenlaisia harrastukset on niin muuttunut. Meillä oli 3 vaihtoehtoa. Jääkiekko, jalkapallo ja palloseinä. Siinä oli siis niinku 3, mitä sä pystyt harrastamaan. Joo. Porissa nuorena. Niin, ei kai siinä sitten nykyään sitä on kaikenlaista. Mulla olisi silti ihan silleen tässä ja tossa. Että jos lapsi sanoisi silleen, että mulla olisi lapsi, joka sanoisi, että isä, että mä haluan alkaa harrastaa e-urheilua. Ja kyllä mä sanoin, että ala sitä vapeettamista. Mietipä vielä. Niin, että sillä, että ota sitä vapeetusta. Voidaan laittaa vähän nikotiineja ja koukkuu siihen helpommin siihen hommaan sitten. Niin. Mites oksikontit, kiinnostaako? Ja, mutta jotenkin silleen, että nykyäänhän tietysti vanhemmille varmaan tulee yllätyksenä se, että niitä erilaisia harrastuksia on tosiaan niin paljon. Joo, mutta en mä yhtään ajatellut, että se vapeetus on niin kuin, että sä niin kuin, että joo, mä lähden Pentin kanssa treenaa vapetusta. Niin. Kyllä mä vähän huvittaa se ajatus, että mennään johonkin liikkeeseen vanhempien kanssa. Ja joo. Silleen, että meidän Valtteri haluaisi aloittaa tuon vapetuksen. Niin, mutta sitten joku myös sanoi, että tarkoittaako nykyään vape sellaista muovista pilipali-kertakäyttölelua? Mikäs se on? Mä en tiedä. Mulla aina on vape. Vape on nimenomaan siis tämmöinen sähkörööki. Niin, sähkörööki. Niin En tiedä sitten. Toki tässä joku laittaa, että itsehän aloitin tupakoin, niin kuin halusin oppia tekemään savurenkaita 12-vuotiaana. Joo, sehän tässä onkin, että ei tässä voi olla Pekkaa pahempi. Ei, kyllä minäkin olen ensimmäistä kertaa ala-asteella pölliä maistanut. Joo, sama. Ja meillä oli jossain vaiheessa semmoinen maja. Että siinä ei päässyt edes, jos ei vetänyt paperia. Onko näin? Joo. Siis niin, mä oon tästä monesti kertonut, mutta näin se on, että meillä oli ihan sääntönä. Että jos ei A4 maistu, niin sitten ei ole tulemista. Ei ole asiaa. Ei ole asiaa tähän maailmaan. Joo, kyllä mekin kaiken maailman koiranputkia jollain heinikossa tai heinällä täytettyä jotain virsikirjasivuja polteltiin koulun takana, mutta... Joo. Että ei missään nimessä niin tosiaan tässä mitenkään Pekkaa pahemmaksi, mutta mä jotenkin ajatellut, että se vapetus on niin kuin harrastus. Se on enemmänkin, mä ajattelin, että se on enemmänkin semmoinen, että sä teet sitä salaa vanhemmiltasi, kuin sit se, että mä isille ja äitille, että mä haluan harrastaa tätä. Niin, mutta toi on vähän sama, kun sanois, että hei äiti ja isä, voitteko ostaa mulle Tvelvarin joululahjaksi 0 olutta, että mä haluan alkaa harrastaa? Niin, oluita. Mm. Mutta että se on jotain tollaista, niin, missä poistetaan se niinku paha ydin. Niin, kyllä. Et sieltä, se nikotiini. Voiko mä alkaa vapettaa, jos siinä ei ole siis nikotiini? Voiko mä alkaa harrastaa sitä? Sitten se on yhtäkkiä harrastus. Niin. Okei. Okay. No voiko mä alkaa harrastaa oluita, jos ne on aina 0 oluita? Mitä te sanoisitte teidän lapselle? No en varmaan antaisi lupaa. Että tässä on mä haluaisin alkaa tutustua erikoisoluihin, mutta ei tarvitse olla alkoholia, että 0 oluna. Mitä tekisit? Mä varmaan joutuisin sanomaan, että no ei ihan vielä. Kyllä mä sanoisin, että kyllä se kannattaa niistä holillisista. Että kunhan nyt 4 vuotta täytät, niin
Nimenomaan. Kun nyt 4 vuotta täytät, niin sitten voi. Ota viinaa. Niin. Tuossa on gin lemonia. Onko tuttu? Mandarinivodka. Red cat. Niin. Cat cat. Kaikki samassa paketissa. Joo. Silleen, kuinka pilata lapsuus starter pack? Niin. Tuo kaikki ja Kemin vaakunnan perään siihen. Siinä on kaikki tärkeimmät. Mutta jos joku meidän tuottaja laittaa, että holitonta oluttahan ei edes myydä alaikäisille. Ei. Mutta jos olisi mahdollisuus just nimenomaan, että vanhemmat ostaa. Ja en mä tiedä, voiko edes nuori ostaa tuommoista vapea siis itse. En mäkään tiedä yhtään. Että vaikka ei olisikaan nikotiina, mä tiedä pystyyköhän semmoistakaan ostaa itse. Nykyään nuoret käyttää puffia. Eli semmoista kertakäyttöistä vapea, 700 henkäystä ja semmoista kemikaalista hedelmien makua. Joku tämmöisen viestin laitto tänne. Kaikkea sitä. Kaikkea sitä, kyllä. Polttakaa sitä A4-sta kuitenkin. Niin, tai syökää suklaatupakkaa. Ei, on mäkin tehtiin sitä. Tai lakritsipiippua. Tai jotain muuta vastaavaa. Joo. Me tehtiin kyllä sitä, että meillä oli suklaaröökiä. Joo, niin meilläkin ollut. Feikattiin kartsalla, että meillä oli rööki huulassa. Sitten kun siitä meni tieto meidän vanhemmille, niin ihan poniksi, ei oli suklaaröökiä! Niin. Teet on nähty polkemassa polkupyörän tuohon röökihuulassa, mitä helvettiä. Suklaata! Pena isä toi laivalta. En mä muista myytiinkö sitä Suomessa edes, mutta Ruotsista ainakin sai. Kyllä Paratiisimäen grilliltä on ainakin myyty. Sai aikoinaan sitä ostettua ja hauskaahan se oli. Mutta just silleen, että taas semmoinen aika kuluu ja muuttuu hetki. Koska miettii silleen, että mikä olisi hauskempi tapa markkinoida karamellia lapsille. Joo, tehdä siitä röökin. Niin. Sille kaskoja sillä niin kuin, että hei, täällä on tämmönen tää on tämmönen huumeruisku ja sitten tämmönen kuminauha ja lusikka. Tää lusikka on lakritsi ja taas nörre on tää tää kiristävä osa tässä, tää ruisku. Niin tää on kirpeä karkki. Tää on tämmönen kirpeä saurikarkki. Silleen, wow, yes, ihan mahtavaa. Niin mun mielestä se on kyllä aika, mitä tietyllä tavalla kaipaa hieman takaisin. Silloin ei tullut mielenkään kysellä mitään vapetuksia, koska niin se oli, että ensin tutustuttiin nimenomaan jonkun karkin tai tuollaisen niin kuin läpän kautta siihen tuotteeseen ja sitten oltiinkin jo seuraava askel oli se itse tuote. Joo. Et ensin suklaaröökiä ja sitten pari vuotta eteenpäin, niin sitten haettiin jo jostain Tiilimäen elintarvikekipsalta, niin haettiin chippiaski, eli pikkuaski, jotain LM-vihreitä. Mm-hmm. Ja sitten oltiin silleen, vitsi, tää on hyvää kyllä. Ei se kyllä ollutkaan. Ei se nyt hirveän hyvää ollut. Joo, mutta en osaa sanoa, onko vapetus harrastus vai ei. Joo, en mäkään. Mutta en ehkä lähtisi kokeilemaan kepillä jäätä. Kyllä ilmeisesti K18 hommia on. Mm. Eli tarvii, vaikka ei olisi nikotiinia, niin tarvii silti. Äiti ja isä, voiko alkaa harrastamaan, että voi ostaa vapeen? Voinko alkaa harrastamaan LSD:tä, jos jätän sen D:n siitä pois? Joo, pelkkää LS:ää. Eli dipin. Niin, limsaa sipsiä. Joo, tänne joku laittaa, että ai saakeli, suklaatupakat. Niitä piti aina käydä ostamassa Nastola uimahallin kahviosta. Tosi niinku random paikkoja, joku grillikioskit tai uimahallin kahviot. Niitä ei varmaan niinku missään citymarketeissa tai euromarketeissa tai tällaisissa ei, myyty. Niitä myytiin semmoisissa paikoissa, mistä ne niinku alan miehet kävi niitä oikeastikin ostamassa niitä oikeita tuotteita. Joo. Ja just joku tollainen uimahallin kahvio. Sieltähän siis todellisen D-kuhan tunnistaa esimerkiksi siitä, että siihen aikaan vielä kun oli semmoinen, että ehkä uimahallin kahviosta saattoi 2-3 olutta löytyäkin. Niin kyllä. Niin todellisen D-kuhan niin tunnisti just siitä, että ei kehdannut mennä mihinkään lähikauppaan eikä lähipupiin eikä muuhun, vaan uimahallin kahvio ja sieltä 1-3 lappari mukaan ja kiitos. Ja sitten tuonne povariin ja sitten helvettiin. Reijo, et sä tänäänkään ui? Ei tänäänkään, kiitos. Puikkarit jäi kotiin, mutta. Joo, ja sitten pyöräilee siihen lähipuistoon johonkin penkille ja sitten ai saakin. Ja 1,5 tunnin päästä takaisin. Oh, nyt pojan uintireenit loppuun. Hyvä lähteä tästä käymään sitten hakemassa. Täällä on kyllä monesti näissä tekstiviesteissä sellaisia niinku jotain, näissä niinku mitään järkeä, et ei se ole niinku selvää. Täällä oli siis joku puolikas sipulinimimerkki kirjoittanut muun muassa tällaisen, että pallon lisäksi eikö äitiyspakkaukseen voisi lisätä pienen kännynkin? Sanokaapa se, tasa-arvoista, kaukaa viisasta yhteiskunnan taholta, kysymys. Siis mikä puhelin? Niin. Miksi? Mä en tajua. Mikä tämä viittaus tasa-arvoon, että jos siellä äitiyspakkauksessa on pallo, onko siellä?
Ei mun mielestä ainakaan siinä, mikä me ollaan pari vuotta sitten. En muista, että siellä olisi mitään palloa ollut. Pullo oli siellä. Pullo oli jo. Vanhemmilla. Niin. En kyllä muista mitään palloa. Niin, tässä lukee sen, pallon lisäksi, eikö äitiyspakkaukseen voisi lisätä pienen kännynkin? Sanokaapa se, tasa-arvoista kaukaa viisasta yhteiskunnan taholta. I don't get it. At all. Joo, ei siellä kyllä mitään palloa. Mikä pallo siellä? Miksi siellä olisi niin, pallo? Varmaan sille tota vauvalle joku tämmönen helistin pallo tai joku tämmönen. Ehkä, en tiedä. Ai. Mulla on himassa joku, niin just pitäisi lapselle heittää sellainen nouda. Joo, noin. Saa itselle 15 sekkaa aina aikaa. Mulla on itsellä siis 5 äitiyspakkausta, yhtäkään lasta ei ole. Mä oon niitä huomannut, niitä on välillä tullut postiin, mä oon pöllinyt sieltä. Ne on hyviä laatikoita. Niin on, ne on niihin itse laittanut tosi hyviä laatikoita. Kaantanut vaan ne tavarat ulos. Joo, ne on tosi hyviä laatikoita. Mä oon kerran nukkunut itse parvekkeella yhdessä. Just tässä, kun ei ole kauaakaan, kun vähän järkkäiltiin kaappeja kotona ja mullahan on siis kaikennäköisiä laatikoita, niin nehän lähti hyötykäyttöön ja äitiyspakkauslaatikko oli yksi, mihin saatiin vaikka ja mitä sopimaan, kun oltiin säästetty. Hyvä laatikko. Mut mihin ne laatikot niin kuin sit laitetaan? Kaappi. Niin, mutta mä ajattelin, että toihan vaatii siis sen, että esimerkiksi niin itsellä on just tämä, että kyllä mulla niinku on, kyllä mulla niinku laatikot kelpaa. Mm. Mutta mihin helvettiin mä laitan niitä laatikoita? Kasaanko mä niitä vaan sinne no, yksiön lattialle? No, mutta jos ei ole kaappeja, niin sitten ne kasataan yksiön lattialle. Just tämä, että missä sä niitä tyhjiä laatikoita pidät? Kaapissa. Ja sit sä niihin täytät jotain ja laitat ne sinne kaappiin takas? Niin. Okei, no kun mulla ei ole semmoista mahdollisuutta. Niin. Ei oo. Täällä joku sanoi, että me saatiin sen ja koira reppi sen riekaleeksi heti. Okei, okay, eli siinä on ollut joku pallo. Sen lapsen, okay. Lapsen vai? Ehkä siinä on tänä vuonna ollut sitten mä joku sanon, pallo. Mä oon sanonut Dobermannit ja mitä näitä on. Nää on niinku, nää on vaikeita. Mm. Ne ei tule aina toimeen. Mutta mikä tää oli tää kännykkä? Miksi siellä ei pitäisi joku kännykkä olla? Meidän koira ei oikein tule toimeen kaikkien kanssa. Ai ja mikä? No esimerkiksi meidän lapsen kanssa ei tule yhtään, että heti ekana päivänä, niin sehän tuhossa ihan täysin. Tultiin katsoa kaikki hötteet oli pihalla. Joo, no, se oli vähän ikävä. Se on just semmoinen se poika. Se tuhoaa, kun kaikki. Se voi mitään leluja voi ostaa. Ei, en mä siis tiedä. En mä tiedä, miksi ne puhelin pitäisi saada. En mäkään. Ei kyllä tule mieleen. Nykyhallitus suunnitteli, että tulevaisuudessa siihen pakkauksella laittaisiin äidin aktivoimiseksi joku pallo. Äidin aktivoimiseksi joku sille pallo? Sille heitetään se. Joo. No. Nykyhallituksen meininki on kattoon, se voi siis olla joku äidin aktivoimiseksi vaikka joku sähköpanta esimerkiksi. Vaikka. Siis mitä? Äidin aktivoimiseksi joku pallo? Niin, että se sitten pomputtelee vuorojaloin. Siis mitä halutaanko me niin, että suomalainen jalkapallokulttuuri menee, tai joku muu pallokulttuuri menee eteenpäin? Vai mikä hemmetin idea siinä on? Tässä näette Ritvan juuri saanut tuoreen äitiyspakkauksen esikoisensa johdosta. Ritva käyttää äitiyspakkauksen uusinta tulokasta, eli jalkapalloa, pomputtelemalla vuorojaloin. Ritvan 7, 8, 90. Ritvan ennätys on 78. 65. Ei säätänä. Tämä on nykyhallituksen uusi kampanja aktivoida tuoreita äitiä. Niin kuin what? Kai siinä joku idea, mutta mä en ihan nyt ootakaa, itse saa mä kiinni. Mä saan tehdä maailmanpyörän tässä. Ootakaa vaan. Ai perkele, ei. Kyllä mä sanoin, että pari jotain pikkupodia tai jotain sukkia tai mitä tahansa, niin on varmaan niin paljon järkevämpi kuin pallo. Joo, se on kyllä totta. Se on kyllä totta. Täällä siis En tiedä. Kertokaa, jos joku tietää, mikä tuossa on taustalla. Niin, siis kuulostaa rajulta, että äidin aktivoimiseksi pallo. Vähän niin kuin sä oot tehnyt just elämässä isoimman ponnistuksen. Saatana, kantanut lasta 9 kuukautta sisällä. Pusentanut se ulos siihen. Sitten hoitanut sitä sillä vähillä unilla. Sun kaikki paikat ihan paskana. Se lapsi on tuhonnut sun koko alakerran. Ja sitten Petteri Orpo tulee tällä, että hei, tuossa on tuonne pallo, niin et ihan vittu laiskistu. Joo, kyllä. Et ihan laiskistu. Et jää heti saman tien. Älä, sohvalle pötköttää. Niin, et jää siihen, et jää leputtaa siihen, kun otta pallo nyt ja meitä vähän pomputtelee. Että tuommoista, istuminen tappaa hei. Istuminen mikä tuon pointti siinä on? En minä tiedä, mä oon tyhmin juttu siis mun mielestä. Siis jos tää on se syy oikein, en minä tiedä, mutta näin tässä sanottiin, että jos tää on se syy.
äidin aktiivinen. Kauhea duuni ensin ja sitten silleen, että vähän laiska puolesta. Hyvä, jos tulee pallo. Joo, tossa on tommonen pallo. Pompottelee sitä pikkasen, niin kyllä se siitä sitten. Ai ai. Oi vitsit. Mä rakastaisin semmoista versiota siitä äitiyspakkauksesta, missä saisi itse päättää. Siis se on vähän niin kuin lahjakori. Tää on ihan oikeasti näin. Hallitusohjelmassa on esitetty Suomi liikkeelle -ohjelma, joka pyrkii puuttumaan vähän sen liikuntaa. Niin ilmeisesti sen myötä tuota palloa ollaan nyt sitten laittamassa sinne. Kuinka moni äiti oikeasti on sen jälkeen, kun se synnytyksen siinä suorittanut ja kaiken muun paskan suoraan sanottuna, niin kun se tehnyt ihan hirveän urotyön. Niin kuinka moni on siinä silleen, että onneksi tässä on tämä pallo, niin ei tule tylsää. Mä keksin aika monta muuta. Eikö se pallon tilaa olisi voinut laittaa vaikka joku ihmisen, joka hoitaa ja auttaa niin kuin siinä silleen? Joo. Että se olisi voinut olla vaikka semmoinen, niin kuin mitä tarvii. En mä tarvitse mitään fucking palloa. Joo, tästä on kesällä uutisoitu tästä pallosta, että näin on, että Suomi liikkeelle -ohjelman tavoitteena ei kukaan edistää perheiden liikuntatottumuksia. Niin, mietitkö se, mä en ole ikinä kuullut kenenkään äitin sanovan silleen, että olisipa pallo. Että vitsi, hitto, kun olisi nyt pallo. Oli jotenkin vaikeaa kyllä se synnytyksen jälkeen, ja mullehan diagnosoitiin sitten se synnytyksen jälkeen ne masennus myös siinä heti, ja jotenkin mä en enää tuntenut kroppaani niin kuin sammaksi ja muuta, mutta kyllä mä kaikki on uutta. Ihan kaikki on uutta. Ja mä koko aika huoli siitä, että onko mä hyvä äiti, annaks mä ton lapsille kaiken, mitä mä pystyn. Joo, ja mitä mun kuuluu tuntea tässä kohtaa. Ja niin, miksi mun niin sanotut lady party tässä niin kuin ihan riakaleina ja kaikkea muuta. Mutta näin jälkikäteen on sanottava nyt, kun Niilo on jo 7 vuotta, niin kyllä se on se pallo ja joka boniitta, mikä pelasti joka ikinen päivä. Joo, katsokaa, kuinka hyvin mä osaan elastikon nykyään tehdä. Haluatteko nähdä tuota Rabona? Joo, Marcelle rulettekin lähtee tosta vaan. Tchiu, noin. All right. Kyllä mä sanoin, että tietenkö tää liike? Tää oli se, mikä pelasti mut äitinä. Tänä. Joo. Mä pystyn täältä olohuoneesta laittamaan tuonne eteisen ovelle, niin Rabonalla ilmassa. Joo, mulla on nykyään vauhdista keskittäminen, niin se on aika älyttömän hyvällä tolalla tällä hetkellä. Niin, oi voi. Niin. On kyllä sanottava, että tämä pelasti minut. Joo. Sitten joku eka neuvola käynti, niin miten sulla on sen pallon kanssa? Miten se on mennyt? Tässä on nappikset. Minkä takia ylipäätään joku Suomen valtio ei sitten tee, ja nykyhallitus, kun he näitä hyviä ideoita heittää, niin minkä takia he eivät tee sitten vaikka semmoista mainosvideoita tämmöisissä vanhoissa Nike ja Pepsi commercial niin kuin hengessä, missä on niitä superjalkapalloja, joita syöttää aina kuvasta kuvaa johonkin joo, toiselle. Joo, kyllä. Niin, miettikää semmoinen, niin kuin, missä on tuoreita äitejä silleen, ja osa vielä odottaakin, on vielä vattapystyssä joo, siinä. Vauva tuossa jossain kantorepu. Kyllä, ja Elvis soi taustalla, little conversation, joku mutsi vetää kauhean saksarin siitä, 2 palloa sinne maaliin ja ai saakeli, on se kova. Suomi liikkeelle. On se kova kyllä. Ootko nähnyt Majavaa pitkään aikaa? Henkilökohtainen kysymys näin niin suorassa lähetyksessä, mutta en ole nähnyt. No kyllä. Silloin kannattaa matkustaa vaikka Ouluun. Siellä pyörii tällä hetkellä jossain vesistöissä Kaijonlahden asutusalueen ja vilkkaa ulkoilureitin kupeessa Citymajava Edvardti. Citymajava kuulostaa joltain baarilta Oulussa. Mm. Joo, se on ihan totta. Kiireinen uimari elelee vielä sinkkuna. Ai jaa. Eli ei ole löytänyt vielä seuraa. Ai jaa. Mutta tällä hetkellä se kerää ruokavarastoa talveksi ja on sen takia sitten kiireinen, että ilmeisesti uraohjus. Ne uraohjuksena tällä hetkellä, kyllä. Oulun Kaijonlahden pintaa ilmaantuu rinkuloita ja pian veden alta näkyykin karvaisen otuksen pää. Onko siinä sen puhelinnumero? On. Hän on AC Oulun joukkueen kapteeni. Kyllä, sehän on Citymajava Edvardti, joka on asustellut asutusalueen kupeessa sijaitsevassa Lahdessa kohta 50 vuotta. Sinä aikana ehtinyt hurmata ja monia ulkona liikkujia. Ja pelotella.
Mä en tiedä, siis mä en ole ikinä nähnyt Majavaa varmaan. En mäkään ole livenä niin nähnyt. Livenä niin kuin läheltä, että voisi sanoa, että pelottaako se mua vai ei. Mutta on nekin aika isoja mötiköitä sitten lopulta. Joo. Oululainen luontokuvaaja Väänäs Esa on tämän Eetvartti-nimen tälle Majavalle antanut. Ja hän on sen siis nimennyt Eetvartiksi, vaikkei tiedä sitten Majavan sukupuolta. Ajattelin, että se tekee Eetvarttia niille, jotka sen pääsee näkemään. Nyt. Samasta syystä olen myös nimennyt munani nimellä Eetvart. Miksi hän sillä on kirjoittanut siihen? En mä tiedä, se oli vähän outo kommentti, mutta Eetvartti on touhunut jo pitkään siellä ja Esa onkin sitten saanut useasti Majavan kameran linssi eteen. Että on saanut, räpsittyä kuvia, kun se siellä ryteikössä pyörii. Edvard on tullut siellä rannalla näin kyljellä ja sanonut, että piirrän mut niinku. One of the French girls. Ja sitten hän on piirretty. Tämä on piirretty, Eetvartti on ollut. Joo, jos Eetvartti haluaa nähdä, niin kannattaa olla liikkeellä yöllä tai aamulla vielä hämärä aikaan. Silloin ilmeisesti Eetukin. Hän jakaa postia. hän jakaa varhaisjakelussa mainoksia. Eetvartti jakaa varhaisjakelussa mainoksia. Ja sen takia voi nähdä sitten Oulussa. Nähdä sitten siellä no esikaupunkialueella. On. Ja hyvin mahdollista, koska kyseessä on aika tämmöinen nuori yksilö, joka on ilmeisesti potkittu pois lapsuuden pesästään, että siellä on sitten isi ja äiti Majava ollut silleen, että nyt hankitaan sulle oma. Otahan poika siipes alle ja lähde menemään. Ja Majavan poikaset saattaa viihtyä parikin vuotta oman lapsuuden pesän lähistöllä, mutta jossain kohtaa tulee raja vastaan ja ne tavallaan potkitaan sieltä sitten pois. Käyköhän eläimet sillä tavalla, kun niistä aika tulee se, että irtoavat laumasta, niin kun, että nyt on aika sitten pyöriä omillaan. Kuitenkin näkee siis vaikka aikuisia jotain peuroja ja sun muita tuolla yksinään, niin ne on selkeästi sitten jossain vaiheessa lähtenyt omille teille ja ovat kasvaneet aikuisiksi. Ja onko siinä joku sellainen vaihe, missä ne käy katsoa potentiaalisia pesäpaikkoja? Tiedätkö, joku eri eläimet, niin onko joku karhut esimerkiksi sillä, että se emo kiertää niiden kanssa ja katsoo. Olisiko tämä susta? Tämä on sellainen. En mä tiedä. Tuo on vähän pieni kokoinen. En mä tiedä ihan sama. En mä tiedä. Tämä on kyllä otsosta vähän kaukana tämä paikka. Mitä sanoit? Niin, että otso asuu vähän kaukana tästä näin. Joo, ei tarvi suuttua. En mä tiedä, onko tämä hyvä silleen sitten. Ei tarvi suuttua eikä huutaa. Yksi pitää täällä. Äiti vaan kyseli, että onko tämä hyvä. Jos tämä on sun mielestä otsosta liian kaukana, niin me voidaan koittaa lähempää otsoakin jotain paikkaa. Okei. Mutta ne on varmaan, kun otsoha asuu tuolla pellonreunassa, ne on varmaan kalliimpia sitten. No pikkasen. Joo, mutta ootko sitten valmis käymään sitten kesäsi töissä? Miettikö ne voi vähän jeesaa? No ei, kato, kun nyt sun täytyy itsenäistyä myös itse ja muutenkin nyt vähän ehkä sellainen positiivisempi asenne tähän näin niin ihan oikeasti sitten. Mä voisin vielä asua kotona vähän aikaa. Hei, Vesa Ilmari Heikkinen. Sä oot jo 5-vuotias karhu. Niin. Nyt. Loppuu tuo. Nyt on aika lähteä. Nyt niin kuin lopeta tuo. Ja voittehan te otson kanssa muuttaa vaikka kimppapesäänkin. Oikeasti voi. Joo, kyllä se on. Sitten siellä on. Ai joo. Sitten on satopesiä. Helsingin kaupunki tarjoaa. Joo, hekapesiä. Hekapesiä. Näissä nousee vuokrat vaan ihan helvetisti. Joo, täällä laitetaan lainan, kalliit lainanottajat. Joo, maksatuttaa nyt niin kuin meillä vuokralaisilla, vuokrakarhuilla täällä. Kyllä. Taloyhtiötontti maksaa ihan helvetisti. Mitä paskaa. Auttaako ne vanhemmat sitten myös siinä muutossa? Auttaa tietenkin. Kyllä varmaan. Sä nää kävyt täältä, mutta. Joo. Ja sama. No sama, en mä nää tee mitään, hei. Tuu sä oot mutsin noloo. Hei, nyt lopetat sit ton. Tää on nyt ihan todella noloa muutenkin se, että aikuisen karhun tavaroita, niin täällä isä ja äiti kärrää. Nää on sun tavaroita, niin voisit ite, että olisit iloinen. Hei, yhtään tommosta äänensävyä nyt sitten. Ei yhtään. En mä halua lähteä kotoa. Täällä on röökiäski täällä sun. Mä oon polttaa. Tämä on aikuinen, anna mä teen mitä mä haluan.
Sinä et niin, ole. Päätäpä nyt. Sinä olet ikuisesti äitin pieni pallero, vaikka sä olisit 100-vuotias. Vai mitä isä? Mulla on ihan sama kohta, tuo jätkä lähtee vittuun täältä. Koittako nyt löytää vaan se pesä, että pääsee helvettiin. Joo, kyllä. Kyllä. Hermo tuohon uikutukseen. No, no majavu poika. Niinku, tai niin kuin oma isäni on kerran sanonut mulle, että tota, sä voit joko asua täällä, tai jos sä rupeat kukkoilemaan, niin sä voit panoa helvettiin. Hyvä jibbo. Sen jälkeen meni ovi kiinni ja imurointi kuuluu aika lujaa sieltä. Totta kai mä imuroin. Totta kai mä imuroin. Tietenkin. Oman huoneeni. Se on Vitsiliinko 2.0. Vitsiliinko 2.0. Ja tällä viikkoa aiheinamme olivat rusinapulla, rumpukapula, skeittiramppi, lähihoitaja, teekkari. Ja näistä aiheista yhden kappaleen aikana meidän piti keksiä vitsiä. Ei tullut mitään, tänne tuli helmeä ja tänne tuli gakkaa. Mulla ei kyllä ole helmiä ollenkaan. No tota, mutta senhän sä sanoitkin tuossa alussa jo, että ei tule lähteä. Mites Osku? No ihan ok. Ihan ok. Ai ihan tasaisen varma suorittaja. No joo. Okei, pymppyyri on ollut tältä kaudelta, ollut pohjat, no mutta. Joo, vähän. Mutta yleisöä se on kuulemma naurattanut. Joo. Näin olen ymmärtänyt. Näin se on, mutta kansa tykkää, kun rima heiluu. Mm. Se on vaan tosi asia. No mä voin tätä aloittaa. No anna tulla. Tiputtelen näitä helppoja tällaisia niin esimerkiksi, että minkälainen skeittiramppi on keskeltä halki. Minkälainen skeittiramppi on keskeltä halki? Niin. No. Skeittiramppimppi. Mulla ei kyllä tullut tosta viimeisestä BI:stä niin pimppi mieleen, mutta kyllä se siellä rampipimppi. M ja B on siellä. Niin, joo niin, se tulee mieleen siitä. Hauskaa, joo, joo. Hauskaa rampipimppiä siellä. Noniin. No joo, joo, joo. Helpot alkuun pois. Minkälainen rusinapulla on valmis kostutettu? No. Kusinapulla. No. No sehän se on. Kusinapullahan se on tietysti. Miksi sanotaan lähihoitaja, joka on sen tälleen koko ajan, nostaa potilasta? Nostelee tällä potilasta. No. No se on ähihoitaja. Minkälainen teekkari herää aamulla, niin kiväispussit silvillä. No. T-backkari. Ai jumaa. No. No, sitten viimeinen on tämmöinen. Hirveästi sulla on. Mitä yhteistä on Tony Royster juniorilla? Tony Royster junior. Joka on siis, hän on rumpali. Joo. Niin rumpukapulalla, hänen rumpukapulalla ja Viki Munalla. No. Molemmat on mennyt kalvosta läpi. Hei, törkky. Nyt oli törkky. Nyt oli törkky. Hei, jonkun on pakko pitää tasoa tässä. No joo, se on ihan totta. Jonkun on pakko pitää tasoa tässä kisassa. Joo, se on siellä ihan totta. Yksi on täällä töissä ja joka viikko samat selitykset. Niin minä enkin keksin, niin mitä. Ei ihme, että kaduilla huhuilla ohjelma loppumisesta, kun aiheella työhanskat ihan tippunut. Ei oo. Vaikeita aiheita vaan viikoittain. Mutta kyllä mä jotain paperille sain. Kuka korjaa ja puhistaa likaiset skeittirampit? Skeittihamppilääkäri. Ja sit sä mun skeittiramppipimppiä, niin oikeesti. Miksi kutsutaan sitä, kun rumpalin kapulat loppuu ja niitä uusia ei vaan saa? No. Rumpukapula pula aika. Hei, toi oli ihan hyvä. Rumpukapula pula aika. Ja sitten, mitä tämmönen papparusinapulla sanoo nuoremman rusinapulla elämästä? No. No, sehän on pelkkää rusinapunapunapupullaa. Se napunapunapu. Mitä vittua? No kun se naputtelee tietokoneella se nuorempi rusinapulla siellä vaan omassa huoneessa, niin se on vähän semmoista rusinapunapunapunapupullaa. Mä ajattelin, että siellä, että ei tosta tule niinku kusinapullaa eikä paska. Se on ollut muuten hyvä. Mitä Osku? Mitä Osku?
Mä otan nyt nää alta pois. Pakko olla pari. Ei voida jättää tähän makuun. Tähän napu, napu. No mulla on tässä pari vähän mitä teillekin oli, että no minkä, mikä on pahan makuinen rusinapulla? No kusinapu. No se on kusinapu. No. Joo, sitten on, no musiikkikaupasta oli noi kapulat loppu, niin silloinhan siellä oli sitten rumpukapulapula. Rumpukapulapula. Sitten teidän alkaa siellä yhdessä kirjoittaa vaan näitä juttuja. No kuka keksi teekkari? Kuka keksi teekkari? Niin. Kari Teek. Hei, mulla tuli yksi mieleen. Saanko sanoa tämän väliin? Ei no. Jumala on. Häh? Saat. Miten teekkari, miten se lopettaa kirje? Se. No. Teekkari. Teekkari. Niin, tee.kari. Joo. Teekkari. Joo, ei se varmaan auta, vaikka te kirjoittaisitte yhdessäkin, että se on aika se ja sama. Kuka, no niin, kuka hoitaa sitten petokaloja? No lähihaitaja. Jumalautaa. Tuli melkein yhtä huono kuin mun idea täällä, että jos lähihoitaja on rallikuski, niin mikä se on? Jumalautaa. Lähihoitaja, niin kuin ajaja. Ja sitten kuka sen vieressä istuu? Lähikartturi. Mä en edes kertonut sen. No en nyt kertonut. Okei. Siis oikeesti. Siis... Mä kerron näitä aina aluksi silleen, että oikein, no niin, mä voin heittää tähän vähän rimaa alas näin, että tästä lähtee sitten, että Oskussa ainakin niin kuin viimeistä niin kuin toivomakaan, niin ei jumalauta mitään. No niin, Osku, mulla on vielä viimeinen tämä. No niin. Mikä on skeittareiden sellainen lempijälkiruoka? Onko se skeittirampi pimppi tähän? Vois se sekin. No se on skeittiramisumpi. Skeittiramisu. Tiramisu. Skeittiramisumpi. Jos vaikka selitä pari kertaa vielä sen, niin se varmaan paranee tästä. No sit tarvii sitä skeittihamppilääkäriä. Niin tarvii. Syö paljon skeittiramisuramppia. Joo, ja sitten pitää mennä lähihaitajalle, kun menee uimaan ja jalka katkee siellä uidessa. Hei, sulla oli viikko siinä. Olisiko se siinä?